Tervetuloa Perhokalassa Vantaanjoella sarjan ensimmäisen jakson pariin. Vähän ennen kuin mennään itse asiaan, niin vähän taustotusta. Mä ajattelin tehdä tällaisen sarjan Vantaanjoella kalastuksesta. Vantaanjoki on mun lähin joki ja mä oon siellä kuitenkin suhteellisen vähän kalastanut. Ja ajattelin tehdä sen itselleni tutummaksi. Ja ajattelin käydä ihan kaikki yleisimmät ja muutamat tuntemattomammat koski- ja virtapaikat läpi Vantaanjoella. Ja ajattelin nyt sitten dokumentoida myös tämän touhun, jos siitä olisi jollekin muulle jotain iloa. Inspiraatiota haettu myös Peltsin Kalasta Vantaanjoella ja Kalastajan maailman vastaavasta Vantaanjoki-sarjasta, mutta mä huomasin, että ei ehkä ihan tässä laajuudessa kukaan ole vielä tätä vastaavaa tehnyt, niin työnnänpä oman lusikan soppaan. Jaksoja noin 10 kappaletta. Jaksot julkaistaan pohjois-eteläsuunnassa, mutta niitä ei mä en välttämättä kuvaa niitä ihan siinä suunnassa, että ei tule olemaan ihan aikajärjestyksessä tää julkaisut, ja voi hyvin olla, että mä koko sarjaa saa kuvattua tämän vuoden puolella, että voi olla, että venyy myös ensi vuoden puolelle, mutta jaksoja tulee. Nyt ensimmäisellä jaksolla ollaan matkalla tuonne Latvavesille. Ensin mennään Riihimäelle, Käräjäkoskelle, en ole koskaan käynyt. Se on vähän pienimuotoisempi, niin mulla on pikkasen epäilys, että mitenhän siellä on vesitilanne ja onko se semmoista lirkkimistä, että mä sitä sitten viitsin, että en ole vielä lupaa ostanut, mennään katsomaan paikan päällä miltä se näyttää ja tehdään siinä sitten luvanostopäätös. Vai siirrytäänkö suoraan sitten Hyvinkäälle, missä sitten suurin osa ajasta tänään vietetään. Kesäkuun alkua eletään ja aikainen aamu. Hyvin mielenkiintoinen päivä luvassa. Tilaajille tiedoksi nämä videot tulee hieman olemaan erilaisia mun näistä totutuista videoista. Näistä tulee olemaan vähän enemmän puhetta, vähän enemmän tämmösiä esitteleviä videoita. Ajattelin kokeilla tällaista tyyliä sopii ehkä tähän Vantaanjoki-teemaan. Samalla esittelen itselleni nämä paikat, mutta että tulee esitellyksi sitten muullekin yleisölle. Pidemmittä puheitta siirrytään ensimmäiselle kohteelle ja palataan siellä asiaan. No niin, nyt ollaan saavuttu tänne Käräjäkoskelle. Käydään katsomassa miltä se näyttää. Tuossa tiedot. Ja tän näköistä. Vesi on tosi kirkasta. Vesi on tosi kirkasta, joo. Mielellään täällä kalastais. Meneekö ihan lirkkimiseksi? Voidaan katsoa vähän lähempää. Tää on tosiaan kapeampaa. Tai siis kapeeta ja matalaa koskea tuossa ylempänä, ja tässä se muuttuu tämmöiseksi pikkasen syvemmäksi uomaksi. Hidasvirtainen. Periaatteessa kalastettava, mutta onko toi nyt sitten kauhean mielenkiintoinen kuitenkaan? Jes, mä päätin, että kyllä me tälle uhrataan jokunen hetki. Vaikka on aika matalaa ja pienimuotoista, mutta on tossa muutama ihan kivan näköinen paikka, niin kopastaa nopeasti. Jos mulla on tää niin pienimuotoista, että mä meinasin, että mä otan tän mun nelosluokan kepin, mikä on yleensä pinturisettinä, mutta sen verran matalaa ja pienimuotoista, että tää on varmaan just oikea ratkaisu. Heitetään noin pikkuperhot tällä ja sit mulla on toi mun perus kutosluokkainen lyhyempi noista kutosista, mulla on 2 kutosluokan vapaa, niin otetaan se tohon liitsi-hommiin.
Sen verran myös matalaa, ettei tos kauheasti kannata kahlailla, mutta otetaan nyt noin kahluvehket päälle, niin onpahan sitten varmuuden vuoksi, jos pitää tehdä jotain vesistöylitystä tai muuta. Katsotaan toi lupakäytäntö. Hetkonen nyt, tässä ei ollut. Vittu. Ja jos ton luvan kanssa nyt meni vähän säätämisessä, tuossa lukee, että Uhkolan kioski myy kalastusluvat, mutta verokalastajat foorumilla oli vähän erilaista tietoa, että ne pystyis tai pitäisikin ostaa mobiilina ja maksaa suoraan tilille ja laittaa WhatsAppilla, niin mä nyt toimin niin. Toivottavasti se oli nyt edelleen sallittua. No, onpahan ainakin maksettu. Aloitetaan tuolta ylhäältä. Mennään kattoo vähän mestoa. Tästä tää alkaa nyt virtaamaan tää vesi täällä ylempänä. Se on vähän seisovampaa tuolla ylhäällä, niin en mä viittis sieltä aloittaa. Katsotaan tästä mestasta. Kun on yllättävän kirkasta toi vesi ja pienimuotoista, niin tässä pitää mennä aika hissun. Pistetään joku nymfi kiinni ja ruvetaan kalastamaan. Sen verran tässä hyttyset häiritsee, että joutuu laittaa hoffiin. Laitoin tämmösen harmaan nymfin. Puristetaan tietysti väkänen pois, koska tää saattaa olla taimenen poikasi. Mä luulen, että mä laitan vielä pienen painon tuohon, mutta ihan pienen. Koska tuossa ei todellakaan vettä ole liikaa. Tää on just niin pikkumuotoista lirkintää kun uumoilinkin. Katsotaan nyt. Saisi olla kyllä melkein joku kakkosluokan vapa, kolmosluokan. Joku ihan pikkuvapa. Tää nelonenkin tuntuu ihan hirveältä hehtaaripommilta nyt. Tästähän melkein näkee jo päältä päin polaroideilla, että onko tuolla mitään isompaa kalaa. Nopeasti nää on koitettu nää puulit. Jos ei tässä nyt sitä ennen ole niitä kaloja säikyttänyt tässä rymyämisellä. Pienellä tulvavedellähän tää voisi olla jopa ihan mielenkiintoinen paikka. Nyt on vähän turhan vähän vettä. Piti alun perin päästä jo tuossa toukokuun puolella, mutta tuli suunnitelmien muutoksia. Tuolla kävi joku pikkukala vähän pyristelemässä. Katsotaan, saadaanko me se vielä ottamaan ja tunnistautumaan. Se on mielenkiintoista nähdä, että onko täällä niitä pieniä taimenia. Se olisi tietysti positiivista, vaikka nyt ihan tarkoituksenmukaisesti niitä halua koukuttaa. Tai joku harjus olisi ihan mielenkiintoinen saalis kanssa. Niitäkin täällä ilmeisesti pitäisi olla. No eipä se enää ottanut. Ei ole kyllä mitään tietoa näistä kalakannoista. Mä oon ymmärtänyt, että ainakin siellä Hyvinkään korkeudella taimenen poikastiheydet on aika olemattomia. Vaikkapa nyt Nukariin verrattuna, missä niitä on melko paljonkin itse asiassa. Siellä joku kala pyörähti kiven takana. Katsotaanpa vielä, ottaisiko se. Kyljestä päätellen ei ollut ihan pienimmästä päästä.
siinä. Oi, oli hetken kiinni. Katsotaanpa, ottaako se enää. Kyllä tää nymfi ainakin näyttäisi kelpaavan. Et kyllä nämä syvemmät puulit kannattaa vähän tarkemmin kalastaa, että sieltä niitä pohjalta nousee. No se ei varmaan enää ota, kun se koukuttuu. Tässä on nyt tämmönen vähän syvempi niskapuuli. Tässä kannattaa pikkasen tarkemmin heittää. Ei ole nyt ihan se rullaavin siima käytössä tässä vavassa, mutta riittänee näihin pituuksiin. Sieltä löytyi joku. Katsotaan, minkä sortin kala tää on. Pientaimen, siinähän se on. Otetaan, kastellaan kädet ja otetaan kaunis ote. Nätti taimen. On näitä täällä, ei ne turhaa höpöttää. Päästetään takaisin. Saatto ne muutkin kalat tossa matkan varrella olla taimeni. Katsotaan, onko tossa isompaa tai kirreä tai jotain. Nymfi toimii. Tämmöisissä pienimuotoisissa puroissa nämä on nää. Vähän kun syvempi puuli tulee, niin se on aika varma paikka jollekin kalalle. Jos siellä on kalaa ollakseen. Se on sitten eri asia, että ottaako se. Jos sidoin tämmösen nyt kiinni tähän toiseen settiin tämmösen valkoisen leechin. Menee myös pikkukalasta. Vähän ripeämmin uitettuna ja tuo on ollut oikein toimiva peruspeli. Tykkään myös siitä, kun sen näkee, missä se menee. Mahdolliset tärpit on myös aika helposti havaittavissa. Pieni paino piti laittaa, mutta tää menee ihan pintaperhoiluksi tän kanssa. Ronkitaan montun pohja, katsotaan onko siellä joku isompi kaveri kypiksellä. Ui, joku isompi kala tuolla mun mielestä uiskenteli. Katsotaas. Katsotaas nyt vielä. Tai kuvittelinko vaan, mutta mun mielestä siellä isompi kylki pyörehti. No. Se on vähän isompi taimen. Taas toi haavilta. Ai, no se irtos. No mut, kyllä mä näen oikein. Se oli ihan hyvä kokoinen taimen. No, taimen taas. Kyllä täällä on niitä. Aika hyvinkin. Toi ei ollut yhtä iso kuin se äsken, mutta isompi kuin se ensimmäinen. Ostin muuten Kiinasta niitä nymfejä, kun en jaksanut itse tehdä. Tuossa on lopputulos, mitä jäi jäljelle äsken siitä. Se oli tehty ilman ensimmäistäkään välisolmua, niin sehän purkautui koko roska. No eipä ollut kalliita. Mutta ehkä mä nyt jatkossa teen ne itse. Katsotaan, onko täällä lisää.
Sieltä tuli taas. En tiedä, oliko toi se sama aikaan, eikö sentään? Oho. Täällä näyttäisi ainakin taimentiheydet olevan ihan kunnossa. Jos minä niitä on jo löytänyt useamman, niin kyllähän niitä sitten oltava. Siinä. No, se pääsi itse irti. Mahtaako löytyä kirrejä? Tuskin ovat samassa poterossa. Vaikka mistä sinä tiedät. Tässä on taas ihan hyvän näköinen tää puuli. Voisin kuvitella, että nämä on niitä kalastetuimpia kohtia täällä. On muuten melko hankalaa. Siellä taas. Ja pikkunen taaneen siellä taiteella. Joo, onpa pieni. Tää on varmaan, onks tää nollikas sitten? Noin. Onhan täällä hyvin kalaa. On täällä vissiin kunnostustöitäkin tehty. Täällä on paljon soraa. Ei oo turhaan tehty niitä töitä. Ilahduttavaa nähdä näissä Vantaajoen vesistöissä noita taimenia noin paljon. Hyvä tulevaisuus. Mutta onhan sitä työtä vissiin paljon tehtykin. Ja sillan aluset on kanssa semmosia paikkoja, missä kalat on piilossa valolta, niin helposti saattaa olla, että jos näyttäisi pikkusen syvempää olevan, niin tää on kanssa aika takuvarma paikka. Se on just ikävästi toi oksa. Täällä siirtyy suoraan tuohon liitsiin, tossa on vähän vaikea. Täytyy käyttää tämmöstä slingshot-tyyliä tässä. Ei muuten pääse. Tää on kyllä kivan näköinen paikka. Nyt sit kuitenkin, vaikka tää on vähän tämmöistä pienenmuotoisempaa, mutta voisin kuvitella, että joskus toukokuussa, ehkä puolessa välissä, kun on vähän enemmän vettä, niin tää voi olla aika hyväkin mesta. Tää on niinku huomattavasti enemmän noita. Huomattavasti enemmän poteroita kalastettavana. Nyt tässä mennään aika lailla muutaman kiven taukset vaan. Ja sitten on syvemmät puulit. Niin kuin esim. Tässä. Lupahan oli vaan 10 €, että se ei ole mikään iso kustannus. Ihan mielellään tukee paikallista seuraakin sillä. Ja siinä jo vesiperhonen kiitää ja hyvin voisi pinturiakin heittää, mutta taidan pysytellä uppoperhoissa, kunnes nääkintä käynnin. Aha, siellä oli taas joku vihasempi. Vihasempi. On aika pieni, kun en edes näkynyt. Haluaisin tuon yhden poteron tosta vielä päästä pommittelemaan, jos siellä olisi kirre piilossa. Tai isompi taimen.
Ei ollut aktiivista sellaista ainakaan. Hyvin täällä väijyy näitä taimenia kyllä näissä, tai oletettavasti taimenia kiven kupeissa. Että tossakin yksi taas pikkasen isompi kävi töytäsemässä. Katsotaan ottaako se uudestaan. Olisi ihan kiva saada kuvattavaksi tommonen pikkasen isompi. On pirun nättejä kaloja. Joo, sille riitti kertatöytäsy. Niin kuin niille usein riittää. En tiedä tuleeko tästä mulle mitään vakipaikkaa, mutta ihan kiva kokemus ja enää nyt sinne jää. Varmaan täällä kävisi enemmän, jos asuisi Riihimäellä. Siinä taas yksi pieni. No näitä pikkusia. Noin. Päästetään pois. Ahnasti ne noin pienetkin ottaa tämmöiseen melkein itsensä kokoiseen. Huomasin vasta nyt, että laitoin vapaniton. Onko toi nyt sitten oravan poikainen? Vai minkä? No, sääli sinänsä. Rest in peace. Tässä kävi tossa oksan kohdalla kävi kalapinnassa ihan hyvä mulahdus. Katsotaanpa jos saatais sinne parit heitot aikaiseksi. Kokeillaan ensin nymfillä. Ei ainakaan ihan suoraan siinä näytä olevan. Se on kanssa vähän syvempi kohta, niin otetaan nää montut tällä liitsillä. Saattaa ärsyttää paremmin kalan iskemään kuin toi nymfi. Siellä joku on. Pieni taimen tietysti.
Miten tää näyttäisi nyt vielä jatkuvaa? Mutta hidastuu selvästi, että tää näyttäisi olevan tässä tämä koskiosuus. Katsotaan nyt tästä vielä nämä parit syvemmät puulit. Ja jatketaan sitten matkaa. Tää onkin yllättävän pitkä tää Käräjäkosken alue. Mä ajattelin, että taisi lyhyempi, mutta tää onkin yllättävän pitkä. Voi olla, että mä joudun jatkamaan illalla tätä latvojen kalastusta siellä Hyvinkäällä. Mulla saattaa loppua aika tässä aamulla. Katsotaan vielä näitä poteroita, mitä vois kalastaa. Tuntuu, että me aletaan tulla nyt tänne alueen loppupäähän. Tässä tulee tonttia ja tää jatkuu niin matalana tässä nyt ja hidasvirtaisena, että mä luulen, että me sanotaan, että tää oli tässä. Tosiaan ihan hyvä paikka. Tää on ihan mielenkiintoinen. Korkeammalla vedellä varmasti vielä mielenkiintoisempi. Taimen määrä yllätti, mutta en tästä tuskin otan vakiopaikkaa itselleni uutta, mutta mukava kokemus. Jatketaan alaspäin. No niin, ollaan saavuttu tänne seuraavaan kohteeseen tänne Hyvinkään kalastusalueelle. Ja tää Hyvinkään kalastusalue alkaa tuosta golfkentän kupeesta. Ja ennen sitä on 2 koskea siinä. Golfkentän alueella on 1 koski ja sitä ennen on toinen koski, mutta ne kuuluu toisen osakaskunnan alueeseen ja itse siinä golfkentän alueella ei edes saa kalastaa. Mutta mä en tiedä mistä sais luvat siihen toiseen koskeen, joten jätin sen nyt sen tarkemmin selvittämättä. Heti siitä golfkentän alapuolella, että siinä se on sellaista hidasvirtaista. Mä oon tosiaan kerran aiemmin käynyt täällä. Se on semmoista hidasvirtaista, aika rämeikköistä aluetta, ei kauhean kiinnostavaa. Tässä on kuitenkin yksi tuossa heti valtatien, vai mikä tie onkaan, sillan alla on yksi spotti, mikä käydään katsomassa. Ja ennen kuin siirrytään tonne vanhan Myllynkoskelle. Joten mennäänpä tsekkaamaan se. Eli täällä tultiin tuolta. Tässä on tämmönen pieni koskialue. Aika rämekköinen, vähän vaikeasti kalastettava, mutta tsekataan se nyt tästä alta pois. Täälläkin tää vesi on ihan mukavan kirkkaan näköistä, niin varmaan just siitä johtuu, että ei ole nyt pahemmin sateita ollut. Nyt niitä on tosin tulossa. Katsotaas. Onks täällä mitään? Tosiaan täällä kerran aiemmin ollut syksyllä muistaakseni joskus ja silloin tää oli aika hankalaa. Tää näyttäisi olevan vähän perätumpi. Silloin en saanut mitään täältä Hyvinkään alueelta, mutta katsotaan nyt kääntyykö onni. Eiku sainko mä yhden ahvenen tosta ylhäältä, mutta se ei ollut kauhean mielenkiintoista kalastusaluetta. Ainakaan silloin. En tiedä onko muuttunut. Tai en nyt uhrannut sille aikaa. Tässä on paljon ruohoa, niin onkin hankalampi päästä ainakaan puhtaan perhoin. Jos on toki hyviä
piilopaikkoja kalalle. Tosiaan jos tuolla ylhäällä oli noin hyvin niitä taimenia, niin ihmettelen, että miksi niitä ei olisi täälläkin. Mutta jossain tutkimuksissa kai ne tiheydet ei ole ollut kovin kummosia täällä Hyvinkään seudulla. Se on asia muuttunut. Täällä on ainakin soraikoita. Tää käytetään ehkä vähän enemmän tämmöisenä streamerinä tätä. Aika mielenkiintoinen tämmönen rehevä uoma. Tosi hankala kalastaa, eikä nyt tiedä onks tää mikään ykköspaikka, mutta no niinku tekemisen kannalta vähän mielenkiintoista. Vähän semmoista haukipaikkaakin nyt, että voi olla, että perho lähtee jossain vaiheessa. Se ei tarvi kovin isokaan hauki olla, kun se vetäsee ton siiman poikki. Tämmönen liitsi houkuttelee niitä aika lailla. Vielä ei ollut mitään. Tämä on vähän yllättävää. Mä ajattelin, että tässä olisi ollut edes ahvenia tai jotain. No nyt löytyi kalaa. En tiedä mikä kala oli, mutta ihan hyvä välähdys kävi. Katsotaan tuleeko se uudestaan. Olisiko taimen vai onko hauki? Ei ollut pieni. Saattaisi olla kirvekin. Siellä se välähti taas. Taitaa olla pieni taimen. No nyt se on kiinni. Ihan hyvän kokoinen. Ei, se on pieni hauki. Pieni hauki. Otetaan chillisti. Ei menetetä. Pieni hauki. Siihenkö sä nyt jäit? Jees, no tää oli tämmönen kohta. Ihan siistin näköinen tuolta ylhäältä, mutta muutenhan vähän tommonen se pulikkahauki nyt oli ehkä se mitä tosta oli saatavissakin, että ei suuret odotukset tälle paikalle. Sitten seuraavaksi siirrytään Vanhan Myllyn koskelle alemmas. No niin, saavuttiin nyt tänne Vanhan Myllyn koskelle, joka on ehkä ensimmäinen tästä niinku tätä varsinaista lupa-aluetta tai semmonen vähän tunnetumpi. Toi eka spotti oli ehkä vähän semmonen epävirallisempi. Toki lupa-aluetta silti. Luvathan tänne saa kalakortti.comista. Saa varmaan muualtakin, mutta se nyt on ainakin semmonen helppo Mä itse tykkään siitä, että saa ne mobiilisti ja ei tarvi mennä mihinkään erikseen kesken reissun. Tai reissun alussa, vaan voi ostaa netistä. Katsotaan tästä niskalta ensin, onko tässä mitään elämää. Tää varmaan suoraan tuolla liitsille heittelemään. Vähän on mutasen näköistä. Kengistä päätellä joku muunkin käynyt.
tuon näköinen puuli. Kivasti kuoriutunut vesiperhosia, niin pörrää ihan pirusti tossa, että on täällä lohikaloille ruokaa. Ja muillekin kaloille. No niin, piti vaihtaa akkukamerasta. Meni saman tien. Siinä on opetus numero 2 tälle päivälle. Älkää ostako niitä Kiina-akkuja niin kuin minä, koska ne toimii, mutta eihän ne kestä mitään, kun kuvataan 4K:ta. Niin. Tästä vesitilanteesta mä oon selvästi ainakin viikon, ehkä jopa 2,5 myöhässä. Tää on aika matalaprofiilinen tää vanha Myllykoski, niin tässä sais olla enemmän vettä. Muutenhan tää on tosi nätti tää vanha Myllykoski, jos katsoo tätä. Tämmönen oikein kiva lehdon sisällä menevä pikkukanjoni. Kivoja poteroita. Varsinkin tälleen vähän kirkkaammalla vedellä, niin oikein mukava kalastaa. Ui, ai paska, siellä oli joku vähän kookkalka. Mikähän se oli? Oliko se taimen vai? Pitäisikö se uudestaan? Tuskin. Taisi olla vähän aikaa kiinni. No, toi oli niin oppikirja mukana. Kalan lepopaikka voi olla, että tommonen rauhallinen monttu, mikä jää tohon virtojen väliin. Siellähän ne on. Katsotaan, jos se ei ottanut nokkiinsa, niin ottaisiko se vielä tähän leachiin. Ota. No, kyllä se taisi ottaa nokkiinsa siinä, sen verran tuntui pari potkua. Taas. Kyllä mä joudun nyt nielemään ne mun sananiiska niistä taimenista täällä, ettei niitä olisi. Tuossa on nyt jo 2 ollut ihan ok, katsotaan, josta se otti. Saisiko se vielä ottamaan? Tuolla se kävi pinnassa. Kiven päällä edessä. Pinturihan voisi toimia myös. Ehkä kokeillaan nymfiä, jos ei se tosta innosta. Se on kunnikko. Niin oikein hakee sen niin ehkä näin. Otti taimen. Aina leisot pääsee irti. Tuolla on taas yksi vähän paremman kokoinen kala. Katsotaan, saadaanko se ottamaan vielä. No. Jätää sieltä. Tää on nyt tää selvästi päivän teema. Isot pääsee.
Jees, semmonen oli vanhan Myllynkoski. Akku alkaa loppua ja mut loppuu aika. Mulla ei tässä ole aamupäivällä enempää aikaa, mutta illalla jatketaan täältä ja mennään seuraavaksi tuohon Oviikin koskelle, joka on Kittelenkosken välissä, semmonen pieni virtapaikka. Elikkäs illalla jatketaan. No niin, nyt on ilta tullut ja päivän askareet on juostu ja nyt ollaan taas täällä Kalassa Hyvinkäällä. Ja nyt tultiin tähän Oviikin koskelle ja mennäänpä kattoo miltä se näyttää. Vaihoin nyt kahluhousut saappaisiin, kun mä totesin, että niitä ei tarvii ja niistä tulee vaan kuuma. Eli näillä vesisyvyyksillä niin en suosittele kahluhousuja, vaan ihan vaan saappaisiin. Tämmönen paikka, eli ihan pieni kosken niska ja sitten on kyllä syvää suvantoa ja oon mä tästä nähnyt kaloja saatavan, että katsotaan. Mitä luulette, onko noi ollut eväänä noi katkaravut vai kenties syöttinä? Mulla on omat epäilykseni. Täällähän nää ongenkohot kelluu. Tätä on. Olisiko tossa onkikin? Ei tää mikään kauhean kaunis paikka kalastaa. Aika vähän liian turha urbaani mun makuun. Mutta on tossa ihan nätti toi puuli. Jees, eiköhän tää ole tässä. Ainakin tämän osalta ei mitään tapahtumia, mutta mennään sitten alaspäin ja seuraavana on Kittelänkoski.
No niin, saavuttiin tänne viimeiselle koskelle, joka on nyt sitten Kittelänkoski. Tää on suhtkot pitkä ja tää on varmaan kalastetuin näistä. Kovin kalastuspaine siis. Mennään katsomaan. No niin, eli tossa mutkan takana oli se kohta, mistä tultiin. Täällä tää alkaa jo hidastua merkittävästi tää virta, niin mä luulen, että tän alemmaksi me ei nyt mennä. Tän alemmaksi me ei taideta mennä. Tää on pitkälti tämmöstä hidasvirtasta aluetta, toki kirjolohelle hyvin optimia. Mutta ehkä mun mielestä vähän tylsä profiililtaan jopa tää Kittelänkoski. Kyllä näistä ehdottomasti se vanha Myllykoski on mielenkiintoisin. Katsotaan jos jää aikaa, niin mennään heittää vielä nopeat heitot siellä. Tässä varmaan kannattaa, toki tuolla veden alla voi olla mitä vaan, mutta keskittää näiden näkyvien kivien ympäristöön noin heitot, että niiden lomassahan ne kalat siellä lymyää. Toki ne voi olla ihan rannassakin. Tästä Kittelänkoskesta tulee mieleen vähän tämmönen perattu kanaali. Sitähän tää varmaan onkin aikoinaan. Sitten on jäänyt ehkä kunnostus vaan tekemättä. Saattaa tää toki olla ihan luonnon muokkaamakin vaan tämmöiseksi. Mutta tosiaan valtaosa, tai kalastuspaine on tässä suurin, että tämähän on tunnetuin, että todennäköisesti valtaosa kirrelasteista tänne kipataankin sitten. Siinä vanha Myllykoskella haastattelin, tai tuli se yksi tonttiomistaja siinä juttu sille, ja hän sanoi, että ennen kippasivat niin kuin 100 kaupalla kirreä siihen vanhaan Myllykoskeen, ja nykyään se on sitten niin, että tuovat niin kuin parikymmentä kalaa kerrallaan, ehkä vähän tiheemmin, että se on niin kuin ehdottomasti kyllä järkevämpi tapa. En tiedä sitten onko toimintatapa sama täällä. Vai kippaako ne tähän kerralla sitten isomman satsin. Joo, tommonen oli toi Kittelänkoski. Ei ollut tapahtumia, ei näyttänyt kukaan muukaan saavaa, että siellä oli aika paljon lapsiperheitä nyt kalassa. Varmaan aika tykitetty,
Mä nyt heittelin pelkästään liitsiä, että todennäköisesti olisi pitänyt heittää jotain luonnollisempaa, että ne on nähnyt varmaan kaiken näköistä, jos siellä kala oli vielä, niin nähnyt kaiken näköistä vipeltäjää, niin joku luonnollisempi olisi voinut toimia, mutta mennään kattoo sitä vanhan myllyn koskea, niin jos sieltä löytyisi vielä niitä taimenia tai jopa kirrejä, niin palataan vielä sinne, kun aikaa nyt tässä on vielä ihan kivasti. No niin, ollaan taas täällä paikoilla. Mä luulen, että kalastetaan vaan nyt tää keskialue tästä, missä niitä kalvoja näkyy. Tuo oli niin matala tosta, että en lähdetä sitä kalastaa tuolta ylempää ja eikä siitä alempaakaan. Vedetään tästä keskeltä. Sieltä löytyy ensimmäinen. Ja aikamoisella jysäyksellä tohon. Pikkasen hankalassa paikassa. Mustan Klinkhammerin kiinni. Kokeilla vähän pinturia, jos ottais pinnasta. Nyt se kävi. Kokeillaan vielä kerran. Jees, se alkaa olla siinä se päivä. Pitkä päivä vedettiin näillä Latvakoskilla ja ei tästä sitten löytynyt kuin toi yksi kala enää tuossa illalla, joka sitten pari kertaa pyörähti. Mut jos haluaa jotain yhteenvetoa vetää, niin taimenten lukumäärä yllätti ja oli ihan positiivisia juttuja. Se Käräjäkoski oli mielenkiintoinen, en välttämättä heti mene uudestaan, mutta ja tosiaan näistä Hyvinkään koskista, niin tää ehdottomasti oli mielenkiintoisin tää vanhan myllyn koski. Jos tykkäsit videosta, niin laita peukkua ja kommenttia, jos on jotain sanottavaa. Ja jos olet uusi kanavalla, niin harkitse tilausta. Tiedät mistä tilata. Seuraavassa jaksossa mennäänkin sitten alavirtaan päin tonne Nurmijärven pohjoisalueille.
Nukarin pohjoisosiin. Eli seuraavaan videoon.